nyt mä opetan teille, että miten ajetaan mönkkäri. Että jos itse haluaa ajaa, niin pitää ensin painaa tästä. Niin sitten saa kaasua. Niin sitten, kun painaa tästä nappulasta peukalolla, niin sitten sen voi aloittaa. Sitten nää on jarrut. Ja kun näitä vedetään näillä sormilla näin, niin sitten voi pysähtyä. Mutta sitten näitä muttereita ei saa käännellä tai muuten nämä jarrut saattaa mennä vähän rikkiä. Ne on aika vaikea korjata. Ja sitten tietysti tarvii aina avaimen. Mä voin näyttää tästä mun avaimen. Tässä on ollut mun polkupyörän avainkin, mutta me otettiin se pois sitten. Ja sitten tietysti avaimen lukko. Se on tosi hyvä olla. Ja sitten tietysti rekitterin numero. Jos tää mönkkäri vaikka varastetaan, niin sit poliisit osaa tietää, että kenen se on. Ja sitten tää takankin oli aika hyvä rekkari. Ja sitten aika usein tällainen pikkumönkkäri tarvii tällaisen don't touch that with a key. pikkulaturiin. Sitten näillä laitetaan Älä nyt. nää kiinni. Niin sitten kun painaa tästä nappulasta, mitä mä näytin just äsken, niin siitä nää toimii. Ja nyt mä sitten näytän, että miten tätä mönkkäri ajetaan. Your turn now. Now. Joo. I'm going on the field. Okay. Put these woods in the fire and then there. Should I do it? Okay. Nyt mä näytän mönkkärin kanssa, miten näitä puita kuljetetaan. No, kyllähän nyt mönkkärin voi kuljettaa puita. Ja kuljetan nyt puita. Tää on vähän samalla tavalla kuin ajaminen. Ei kovin kovaa saa ajaa, jos on tällainen muovi, että jos ei oo oikeeta syytä, miksi pitää ajaa tälleen hiljaa tai silleen. Sitten voi ihan vaan ilotteita ajaa kovin kovaa, jos on tällaista. Nyt minä näytän, että miten tällaisen hyllyn ajetaan. Silleen tosi varovasti.